Terve! Nyt pienen talviseikkailun aika. On 15 astetta pakkasta ja illaksi pitäisi olla vielä kovempi pakkanen. On luvattu 17 astetta ja se on oikein mainio sää lähteä vähän telttailemaan. Mulla on tuossa ahkio täynnä tavaraa, puita ja rinkka. Ja tässä videossa testaa vähän tuommoista kotateltta ja kevyttä Titanic-kaminaa, mitkä on tuohon viritetty. Miten ne toimii tämmöisessä vähän rouheimmassa säässä. Ja mittaillaan vähän lämpötilaa, mitä ulkona ja mitä teltan sisällä on. Mutta mennään tästä tarinan alkuun ja katsotaan, minkälainen seikkailu tästä tulee. Nyt ollaan pelipaikoilla. Aika tiheän näköistä metsä, mutta tänne yritän teltan nyt saada. Tässä on aika tämmönen pieni pläntti ja aika iso kotateltta, niin vähän hankala se tuohon mahduttaa, mutta tämmöistä tämä metsäreality on, että aina ei saa jalkapallokenttää mihin teltan laittaa. Tässä kestää jonkun verran tässä teltan laittamisessa. Eka vähän lapioin tuosta lumella tai lunta pois ja sitten tamppailen ja sitten laitan teltan, mutta säästetään sen verran teidän hermoja, ettei kaikkea näytetä, niin palataan hetken päästä asiaan, kun mä oon tässä urheilu. Nyt on teltta pystyssä. Enkä puhu mun kiihotustilasta, vaan tuosta teltasta. Ei ole mikään maailman paras paikka, mutta siinä se on. Ja en tiedä näkyykö sieltä, mutta ihan tarpeeksi tasasta on. Sinne saa kamina. Ja toi puu, mikä tuosta tulee, niin se vähän menee tuonne teltan puolelle, mutta kyllä tässä yksi yö menee. Sen verran yritin katsoa tässä, että tuolla ylhäällä ei ole mitään kauheita lumikuormaa oksilla, mikä voisi tulla niskaan. Että vähän siellä näkyy pientä lunta, mutta ja muutama palanen on tuohon tippunutkin, mutta se on tuommoista ohkaista pakkaslunta, niin ei pitäisi aiheuttaa ongelmia. Että seuraavaksi kamiina. Tämä näin. En ajatellut tätä tämäkään pystytyksellä teitä rasittaa. Tässä näkyy tuolla mun aikaisemmissa videoissa. Muun muassa tuossa, missä mä tein pari videoa sitten saarireissun. Mutta sellaisia modauksia mulla tässä nyt on, että ostin tähän tommosen kipinäsuojan päälle. Nyt tällä reissulla en välttämättä tarvitse, mulla ei ole narria tuohon, mutta laitan sen silti, niin voi testata. Ja sitten toinen mikä on, niin tämmöisen ritilän, mikä tulee sen sisälle, eli puut tulee tämän päälle. Arinaksikin tätä voisi sanoa, mutta tämmönen laitetaan sinne ja katsotaan sitä palaako paremmin. Mutta laitetaan tää tästä kasaan ja katsotaan mitä sen jälkeen. Siinä. Näytin sitten kuitenkin kaminan kasaamisen, koska aika suoraviivainen helppo homma. Kyllä tällä viileä onko, näpit jäätyy saman tien. Vähän lämpöä ja näpeille. Sitten
Nyt pitääkin olla tarkkana, ettei tiputa osia lumeen. Että tässä oli tää. Ja sitten nämä rinkulat on vähän nihkeitä, jos ne hävittää. Katsotaan, onnistuuko hanskat kädessä. Sitten tiputetaan piippu paikalle. Näytetään nyt vielä vähän tosta. Mulla ei tosiaan nyt täällä ole niitä naruja, mutta kokeillaan sitä silti. Ja sitten piippu sisään siitä. Sitten vielä täältäkin kamina paikalle. Nyt kun mulla on toi kipinäsuoja tuolla päällä, niin ei välttämättä tarvitse tätä kipinäsuojaa, mikä tässä on. Ja tää toimii tuossa vedonsäiteenä samalla, niin pidetään se siellä mukana. Sieltä tuli jo lumet mukana. Jalat kaatuja. Tonkin voisi tasoittaa tosta. Niin. Sitten tiputetaan toi tuohon ja tehdään loppusäädös. Kiristys, niin se pysyy siinä. Siinä on kamiina. Sitten puutyöt ja nukkumisvälineet tänne, niin aletaan olemaan jo erätunnelmissa. Jäätyneet makkarat. Pistetään sen sinne sulamaan pikkuisen. Mukavasti rupeaa lämpöä tulemaan. Mukavan lämmin, saa jo vaatteita vähän vähentää. Sitten katsotaan, miten tää mun Manfood jaksaa täällä. Se alkaa olla ihan äijämäisessä kunnossa. Tähän me tyydytään. Vielä käännetään ja sit ruvetaan syömään. Pikkasen ennen kuin rupee syömään, niin tosta mun varustepuolesta tällä reissulla. Minkälaisella vehkeellä meinasin yrittää selvitä. Mulla on 2
makualusta, tämmönen paksumpi solumuovinen ja sitten päälle tommonen ilmatäytteinen naisten makualusta, mikä on vähän tommosen lämpöisempi, niin niillä ajattelin selvitä. Ja täällä alla on ihan tämmönen vanhan teltan pohjakangas. Sitten mulla on 2 makupussia, talvimakupussi ja sitten tässä on tommonen ohkaisempi. Laitan ne päällekkäin, jos tarvitsee. Ja ajattelin yrittää nukkua ilman, että kamina on päällä. Sen takia niin järjesti noita makupusseja, mutta katsotaan miten teen. Tää palaa tosi kauan näköjään nämä pesälliset tässä, että nämä saattaa riittää nämä puut koko reissulle. Ja sitten ulkovaatetuksista talvikumisaappaat ja siellä on villasukat ja ne on ollut just riittävät tuossa kun liikkuu, mutta nyt kun on paikalla, niin pikkasen rupeaa tulee kylmä. Ja merinovilla on päällä merinovillainen teepaita ja sitten merinovillainen poolopaita ja sitten tämä paita ja sitten tommonen lumilautelutakki, niin ne on ollut kans ihan riittäviä. Ja sitten lasketteluhousut, jossa on merinovillaiset kalsarit. Liikkumisessa tosi hyvät ja paikalla ollessa ei olisi tarpeeksi lämminä, mutta nyt on ihan tolkuttoman kuuma rupeaa olemaan. Ja olen saanut sulatettua tämän mun ainokaisin juomanikin. Ja niille, jotka on huolissaan tästä juoman olomuodosta, niin tämä on alkoholiton. Eli perheohjelma edelleen kyseessä. Mutta nyt isketään kamera kiinni ja meikäläinen syö noi makkarat tosta ja jatketaan sitten hetken päästä. Nyt on makkarat masussa ja pieni telttaesittely tähän väliin. Katsotaan näkeekö täällä mitään. Mulla on tuossa toi videovalo, niin mun naama näkyy, mutta se nyt ei ole tässä kauhean mielenkiintoinen asia. Mutta kamina laulaa siis siinä. Se on tämän touhun sydän ja tuo on erinomainen ostos kyllä. Täällä on mukavan lämmin ja hittalaa kohta vähän lämpötiloja. Sitten katsotaan, tuolla on siellä näkyy toi ahkio ja oli näköjään ottanut toisenkin makualusta ilmatäytteisen mukaan ja rinkka on siellä. Ja tää teltta oli semmonen kuin Octopeak F8E, jos jotain kiinnostaa. Ja Titanikamina on kiinalainen Titanikamina, mitä ei tällä hetkellä käsittääkseni saa. Mutta siellä on vastaavan tyyppisiä tuotteita kyllä, ihan hyviä. Pisti sen verran isoja puita, että pikkasen hiiputoi, niin rupeaa taas ilma höyrystymään, mutta tossa menee jään raja. Ton verran on telttakangas jäässä. Mutta pitää tossa vähän testata, että pistetään vähän tonne enemmän liekkiä ja katsotaan miten kuuma täällä tulee. Mutta itse asiassa mä voisin tässä välissä käydä tuolla happihyppelyllä. Käydään katsomassa vähän minkä näköistä tuolla ulkona on. Täällä vähän ulkoselfietä. En mä tiedä miksi mä tänne tulin, mutta tänne nyt halusin sitten tulla kuvailemaan metsän keskelle. Ei taida näkyy mitään. Vähän lumisia puita. Tosi hieno tähtitaivas on, mitä sitäkään näissä kuvattua, mutta nyt pitäisi olla sitten, tai onkin,
17 astetta suunnilleen pakkasta. Otan kuvan tuosta mun lämpömittarista niin todisteeksi. Niin ei tule puuttuu ihan köntsää hirveästi, mutta ehkä mä lähden takas tonne teltalle. Löydän noita mun jälkiä pitkin toivottavasti vielä. Ei tule tämmönen löydyn jääkalikka täältä sitten joskus. Löysin teltalle. Omia jälkiä kun seurasi, niin kotiin päästiin. Nyt vähän mittaan tästä ulkolämpötila ja sitten menen tonne sisälle ja liekitetään siellä vähän kaminaa ja katsotaan minkälainen on sisälämpötila. 20 hujakoilla toi näyttää, mutta se ei ole ihan tarkka. Kotiin kun soitin, niin siellä sanottiin, että 17 näytti siellä. Että ihan riittävän kylmä tälle testille. Tuolla näkyy tuo mun piipun pää, mutta palaa niin puhtaasti, ettei sieltä taida mitään savua tulla. Tuo höyry, mikä tuossa näkyy, niin se on mun hengitysilmaa. Jees. Ei kun takas sisälle sitten. Sitten pieni sisälämpötilatesti. Kamina on tossa aika lämmin, toi ei videovallon takia ei varmaan näy se, että pikkasen helottaa punaisena, että aika lämmin on kamina. Ja viritin tohon ton lämpömittarin ton kaminan korkeudelle. Katsotaan vähän sitä. Eli jonkun verran irti kaminasta ja aika lähellä telttakangasta. Ja katsotaan vähän minkälaisia arvoja se meille kertoo tuolta lämpötilaksi. Aika lähellä nollaa on tossa kohdassa. Tässä itse kun seisoo polvillaan, niin tässä on kyllä huomattavasti lämpimämpää. Katsotaan, jos mä saisin viritettyä tuon lämpömittarin jonkin tähän, niin katsotaan kuinka lämmin täällä sitten on. Sitten vielä lämpötilatesti tälle polvikorkeudelta. Viritän ton lämpömittarin tuohon suunnilleen keskikorkeudelle telttaa kameran jalustaan ja katsotaanpas minkälainen lämpötila siinä sitten on. Katsotaan, jos me saataisiin se luotettavasti tästä taltioitua. Siellä on yli 20 astetta lämmintä. Siltä se kyllä tuntuukin, että tässä on kyllä tosi lämmintä tällä korkeudella, että tuolla lattiarajassa joutuu pikkasen viileässä olemaan, mutta tähän kun hommais penkin, niin johan olisi mahtava meininki. Mutta olkoon nämä testitty tässä, niin mä keskityn nyt sitten tunnelmoimaan. Toi videovalo tappaa kaiken tunnelman, mutta toi kaminan valo on mahtava ja otetaan tässä vielä pari kaminan valokuvaa ja sitten heittäydyn erämaan syleilyyn. Näin ajattelin tehdä. Nyt on kääriytynyt sitten makuupussin sisään ja tojottelen kaminaa tässä. Rupean nukkumaan ja tämä reissu alkaa olla loppupuolella. Pikkasen vääränlaiset kuvausvehkeet valitsin mukana. En uskaltanut ottaa tuota mun uutta kameraa, kun oli niin kylmä, että se olisi harmittanut, jos olisi heti hajonnut, mutta pikkasen rakeista kuvaa tulee tällä, mutta ei se haittaa, että tunnelma ennen kaikkea. Mä yritän nukkua tässä. En tiedä pystynkö, todennäköisesti tuijotan koko yön liekkiä tai ihan sairaan makeeta
Kyllä eräily on mahtavaa puuhaa. Mutta rupee liekki hiipumaan ja kuva tummenemaan. Morjens. Sitten pieni loppuraportti, miten meni varusteiden suhteen. Yö oli vähän kylmä. Välineiden laatu ei ollut ihan tämän pakkasen tasalla. Suurin ongelma oli makuualustat. Ne oli liian kapeita, sieltä hönki kylmää sieltä sivuilta. Että vaikka niitä oli 3 päällekkäin, niin ei riittänyt lämpö niissä. Tai eristys. Yksi oli semmoinen lyhkäinen malli. Eli ensi kerralla jos tulee, niin joku semmoinen leveä pitää olla alla, mikä vähän blokkaa jään hönkää tuolta. Entäs kamiina? Kamiina on aivan loistava keksintö. Tämä titanikamina on tosi hyvä. Puut palo tosi hyvin ja paloaika oli pitkä ja sitä pystyi aika hyvin säätämään. Ja erinomainen tuote kaiken kaikkiaan. Toikin oli pikkasen pieni tämmöiselle olosuhteelle, eli jos näin kylmässä meinaa retkellä, niin pykälää isompi saisi olla, niin antaisi pikkasen enemmän lämpöä sinne teltan pohjallekin. Eli pikkasen huonosti nukuin yön. Aina kun kaminasta rupesi hiippumaan tuli, niin heräsi kylmää. Mutta tämmöistä ressua tämä. Niille, joita kiinnostaa, niin olen itse asiassa, tämän erämaan nimi on semmoinen kuin Helsingin kaupunki. Eli Helsingistäkin löytyy synkkiä luontokohteita, jos haluaa täällä viettää elämäänsä. Kiitos katsomisesta ja morjens!